punaista. Tiedän. Aika omaa vielä tuo. Se katsottiin, että sä pelasit, että sä laitat alas. Jos olisit ollut näin suorassa, niin... Se on ottanut niinku rinnan vastaan. Se ei sun susta... Sun tika. Se ei ole päin sua. Niin, mä olin onside ja... Et pelaa. Niin, se polkkas 2 metriä mun etupuolelta juoksemaan päin. Vähän vaikea, kun on tommoset refleksit jo olemassa. Vähän vaikeeta, kun on tommoset refleksit jo olemassa. Thank you.
works for some people. Aamulla silleen, että ei vaan missata tätä ottelua, niin vittu. Sikiaa sen, että nyt herää se. Soitti, että huomenna, mikä ei ole homma. Jaha, pojat on sillä katsomulla jo. Tuota, ja sitten kun katsoin, että et ollut sitä silmiä, niin onko se paikallinen pulki? Ei, kyllä se Aki on. Yeah, on kuvaan, että on oikealla.
mut yksi minuutti. Ei,
Tuommoinen puukotia.
Siniset on helsinkiläisiä. Tiedän. Tampa. Thank you.
Taas. Sulla on tuolla Minecraft-pocket. Tää on tämmönen. Mä käyn tuolla puskassa. Aloitetaan tästä. Aloitetaan tästä. Hei, Tampere!
Ei,
tarkoittaa siis, että sus on se, että se on sus. Eikö se ole kiloilis? Tässä on kaava. Mitä Matti löyti tähän? Missä se muu? Huhu. Huhu. Jumala, että se perkele. Tuli nyt kun rupesi jälähtää. Tultiin tuolla. Tää on täällä. Hankala. Tää on parka laulu. Onko tää pissi? Joo, kyllä. Ei oo tarpeita. Ei oo tarpeita. Kyllä meillä on juomut. Meillä on leijona ja tässä on minttuminen pullo vielä. Ei se ketkellä kuule. Moro. Teenare. Tää on muu. Mitä tässä? Ei pehällä toi kirjassa. On se löyly. Ihan vitun jää. On se löyly päällä. Sanotaanko näin, että tarpeita. On niinku täyit löylyt päällä. Ai täyit tulee uunis. Terve. Tulee tuu uunis. Terve. Oltiin pittyn käällä nimittäin. Oletteko kehällä? Oletko puhuttu merkki? Ei. Mikä tää oli peli? Terve. Meillä on tuo tulokka ollut, mitä mietit. Joo, tavallaan. Kyllä. Ollaan uunis. Mä sinne myös. Yksi, kaksi, kolme. Hyvä Saara!
Kato, nyt meni maahan tää. Joo, siellä maksaa. Tää lasten joukko. En tiedä kumpaa se. Tänne, niin heräteltiin Räppi ykkönen tosta saatana.